Ja sitten tässä ennen ottelun alkua pieni palkitsemistilaisuus. Toilla Vallo monivuotinen edustusjoukkueen valmentaja Antti Vallo jäi keväällä määräämättömäksi ajaksi valmennustauolle. Siinä aikana, kun Antti miettii, jatkaako valmennusuraansa vielä, hän saa ihailla seuran lahjoittamaa palkintoa. Tämän palkinnon Antti Vallolle ojentaa seuran puheenjohtaja Juha Pietikäinen. Antti Vallo oli edustusjoukkojen päävalmentaja Pestissä vuodesta 2002 ja viimeinen vuosi oli viime vuosi. Nythän selvää ei ole se, mitä Antti tekee isona, mutta tuskin hän jalkapalloa unohtaa. Tämän ottelun tuomarina on Jari Lappalainen ja avustavat tuomarit Asko Lehtonen sekä Paul Välimaa. Ja mustaasuisen Urjalan palloseuran kokoonpanossa ovat seuraavat nimet. 1 Tomi Koivula, 7 Aki Kannisto, 8 Henri Ojala, 11 Janne Huttunen, 16 Jussi-Pekka Penttinen, 20 Antti Kortetmaa, 14 Janne Ahtosaari, 32 Eero Lepistö, 35 Pekka Porttikivi, 77 Lauri Helenius sekä 36 Jussi Kitinoja. Ja kotijoukkoissa tänään maalissa 23 Juho Laine, kenttäpelaajat 2 Janne Hevonoja, 3 Joonas Saariniemi, 4 Joonas Pietikäinen, 9 Jyri Erkkilä, 10 Jesse Isohuhta, 11 Ville Myllylä, 15 Sami Kähkönen, 16 Roope Saranen, 18 joukkueen kapteeni Jirka Järvi. Sarjatilanteessa Toivolan Pallo on 11 pelin jälkeen neljäntenä, pisteitä 17. Ja Urjalan Palloseura on 9. 10 pelin jälkeen ja pisteitä 12. Ja maalintekijöistä mainittakoon lohkon ykköspaikkaa. Maalintekijätilastossa pitää tällä hetkellä kotijoukkueen
Joonas Saariniemi 11 maalia. Urjalan palloseuran paras maalintekijä tällä kaudella on ollut kuudella osumalla Kasperi Ojala. Ja tässä ottelussa Urjalan palloseuran valmentajana toimii Petteri Soininen, joukkuejohtajana Lauri Vuori ja muu yhdyshenkilö on Aaro Rytky. Kotijoukkueen valmennustiimissä tänään Pekka Lingman, Jari Hakala joukkueen johtajana. Pasi Rantanen ja Juha Pietikäinen ja huollosta vastaa Hannu Rokkanen. Ja perinteiden mukaan tässäkin ottelussa palkitaan molempien joukkueen paras pelaaja Matinkello ja Optiikka Oy:n lahjoittamilla pokaaleilla. Ja tämän ottelun palkintoraadissa ovat Marja-Liisa Hevono ja Niina Hakala sekä Tea Morikka. Ja kun ottelu on pelattu noin 7 minuuttia, niin maalin tekee ensimmäisen maalin ottelussa kotijoukkue todella pallo 49 ja kuikas muuten. Ensimmäisiä otteluita pelaava tällä kaudella Janne Hevonoja oli maalintekijä. Janne Hevonoja oli alkukauden kiertämässä suurta länttä Amerikan mailla ja nyt on mies jälleen kehissä mukana. Thank you.
Ja vapaa potku antamassa meille kaikille tuttu Henri Ojala. Ja Henkka, numero 8 pelaava. Keskikentän taituri on myös joukkueensa kapteeni. Tuijalla pallon päätukujeta tällä kaudella on HS Metalli, PT Works, Ruukki Metals, Matkapojat, Akaseudun osuuspankki, Neste Oil Tuijalla, Ravintola Kruuna et Klaava, Akaan pesupalvelut sekä Matin kello ja Optika Oy. Ja juuri Matin kello Optika Oy tätä vanhaa perinnettä jatkaa, eli otteluissa parhaat pelaajat saavat nuo palkintopytyt. Jos matkaan haluat lähteä nyt, niin ota yhteyttä Matkapoikiin.
pyyty puhtaana käteen. Akaan pesupalvelu. Akaan pesupalvelulla pesee todella pallonkin peliasut. Avausjakso on noin puoli välissä ja kotijoukkuin 1-0 lukemissa ottelua edetään. Elikkä ottelu nelosdivisioonassa todella paljon 49 vastaan Urjalan palloseura.
pyörii se suujuttukin siellä maassa. Hereillä. Thank you.
ja vajaa 5 minuuttia avausjaksoa jäljellä ja 1-0 lukemissa ja Jirka Järven antama vapaapotku tässä äskeisestä tilanteesta. Ja lähellä oli numero 19 Mikko Trostedin pusku mennä maaliverkkoihin, mutta ei tällä kertaa. Näin tuomari Jari Lappalainen vihelsi toisen jakson alkaneeksi ja kotijoukkueen 1-0 lukemista lähdetään tälle ratkaisevalle toiselle jaksolle tässä Tampereen piirin nelosdivision ottelussa Toilan pallo 49 vastaan Urjalan pallo seuraa. Amigo.
noin 54 minuuttia ottelussa pelattuna ja numero 19 on pelaajan nimi, joka taikka numero, joka maali tekee, numero 19 kantaa nimeä Mikko Tromstedt ja kotijoukkue 2-0 johtoon. Toijalla pallon päätukijoita tällä kanalla ovat HS Metalli, PT Works, Ruukki Metals, Matkapojat, Akaseudun osuuspankki, Neste Oil Toijala, Ravintola Kruuna Esklaava, Akaan pesupalvelut, Matikelo ja Optika Oy. Ja Matinkello ja Optika Oyn lahjoittamia ovat pokaalit, joista tänään nuo pelaajat kilvoittelevat. Ja Nehkeille pokaalit ojennetaan, päättää arvovaltainen raati, johon kuuluvat tänään Niina Hakala, Marja-Liisa Hevonoja sekä Tea Morikka. Tämä naistrio on tämän ottelun palkintoraati. Ja pistetään musiikkitermillä raadin nimeksi vaikka Trio Beautiful Girls.
Ja tuosta tilanteesta vierasjoukkueen ensimmäinen kulmapotku. Ja aikaisemmin Urjalan pallosaira suoritti vaihdon, kentältä poistui loukkaantumisen vuoksi Antti Kortetmaa numero 20 ja tilalle 34 Henri Tilli. Varoitettu pelaaja vierasjoukkueen 36 Jussi Kitinoja. Jakotjoukkojen ensimmäistä kulmaa antamaan 18 Jirka Järvi. Peliä pelattu noin 63 minuuttia ja kotijoukkojen kaksi vaihtoa, kentältä pois 2 Janne Hevonen ja 10 Jesse Isohuhta. Ja tilalle 17 Ilari Rantala ja 13 Tuomas Jokinen. Ja Toijalapallon seuraava kotiottelu on keskiviikko 23. heinäkuuta. Ja
kello 19 alkaa ottelu Valkeakosken Kosken poikia vastaan. Ja tämä varoituksen sai kotijoukkueen 19 Mikko Tromstedt. Ja tarkennetaan sen verran, että Urjalan vaihtotilanteessa kentältä ei poistunut 20 Antti Kortetmaa, vaan 11 Janne Huttunen.
Toijalan pallon päätukijoita tällä kaudella ovat HS Metalli, PT Works, Ruukki Metal, Matka Pojat, Akaan seudun osuuspankki, Neste Oil, Toijala, Ravintola, Ruudan Klaava, Akaan pesupalvelut, Matinkela Optiikka Oy. Kotijoukkueen toista kulmapotkua antamaan 18 Jirka Järvi. Noin 72 minuuttia pelattuna ja 2-0 on johto kotijoukkueella. Ja tuo maalipaikka rakennettiin Tuomas Jokiselle, mutta hivenen ohitse meni tuo veto. Ja vierasjoukkueen kulmapotku, toinen tässä ottelussa. Thank you.
Ja 78 minuuttia pelattuna ja kentälle kotijoukkueen vaihdossa 20 Ville Ojala ja kentältä poistuu 4 Joonas Pietikäinen. Ja tämä kulmapotku varmistui Juholainen Urjalla ulos potkulle ja Urjalla kulmapotku antamaan 8 Henri Ojala. Ja nyt numero 20 Antti Kortetmaa Urjalalta poistuu kentältä ja tekee tilaa numerolle 4 Kasperi Ojala. Ja vierasjoukkueen kulmapotkua ei sitten nähtykään, vaan tilanne muuttui maalipotkuksi.
oikein, ei oo. Sami tulee sulle taas. Alla Jussi. Ja varoitettu, pelaa kotijoukkueesta 18, Jirka Järvi. Ja vieressä on vapaputku antamaan Aki Kannisto numero 7. Thank you.
kotijoukkueen 2-1 johto, kun Urjala pääsi kaventamaan. Nyt kohdalla. Kavennusmaali jäi ottelun viimeiseksi ja näin pisteet jäävät alueen maaliluvun 2-1. Urjalalle turvallista kotimatkaa, mutta ennen kuin lähdette, niin odottakaa hetkisen kuluttua, kun palkintoraadin jäsen Tea Morikka tulee antamaan parhaiden pelaajien palkinnon. Ja muistakaa kotijoukkojen seuraava kotiottelu 23. heinäkuuta keskiviikko kello 19 ja vastustaja on Valkeakosken pojat. Tervetuloa silloin jälleen Akkalan Toijalan keskusurheilukentän katsomoon. Ja vielä joukkueesta tänään palkitaan numero 35 Pekka Porttikivi. Ja kotijoukkueesta palkitaan tänään Joo Mahdista pois kentällä poistunut numero 2 Janne Hevonoja. Mutta kapteeni Jirka Järvi toimittaa tietenkin pokaalin perille. Kiitoksia taas tästä iltapäivästä ja jalkapallo jatkuu illalla MM-kisojen otteluilla Hollanti-Kosta-Riikka sekä Belgia-Argentiina.